Kuinka sankarimme päätyi tähän tilanteeseen? No, kelataanpa hieman taaksepäin. Ei noin paljoa! Jyri, 38-vuotias työtön yksinhuoltaja isä. Jyrin arkeen kuuluu hänen 9-vuotiaan poikansa päiväkotiin vieminen sekä keskioluen juonti. Illansuussa Jyri hakee Eliaksen päiväkodista, peittelee tämän sänkyyn heti pikkukakkosen jälkeen ja jatkaa keskioluen nautiskelua. Eräänä päivänä Jyrin elämä muuttuu kuitenkin täysin. Jyrin ex-vaimo Irma-Liisa voittaa pojan yksinhuoltajuuden vedoten Jyrin alkoholismiin. Jyri yrittää löytää ratkaisun tilanteeseensa lähtemällä ennustajalle. Mistin, että teillä on huolia. Kas te sen aistitte? Haisette viinalta. Ennustaja antoi Jyrille kartan. Sinulle kartta. Anteeksi, mitä vittua? Se on kartta ikuisen onnen luo. Eli löydän onneni taistelevien ukkojen, mulkkumetsän sekä lehmän takaa sateenkaaren päästä. Juurikin näin. Seuraavana aamuna Jyri lähti matkaan. Mukanaan tuotti lapsen piirtämä kartta. Karistettuaan miekkailijat, Jyri päätti katsoa karttaansa ja havaitsee olevansa aivan mulkkumetsän laidalla. Korkean puun juurelta kuuluu kirosanoja, joita Jyri ei ole elämässään koskaan kuullut. Jyrin lähestyessä puuta kiroilu sen kuin voimistuu. Olemme sensuroineet seuraavan kohtauksen yhteisen viihtyvyyden vuoksi. Saatana pässi! Viikko ollut jo lomalla ja nyt jo pitäis töihin mennä. No perkele vois sitä jonkun äänimerkin antaa niin kun hyppää puun takaa tolleen. Tässä joutuu vanha Keiju housut vaihtaa. Jyrin kertoessa Keijulle mitä hän tekee mulkkumetsässä, Keijun mieli kirkastuu. Dollarin kuvat silmissään, Keiju kysyy pääsisikö hän matkaan mukaan. Lopulta hilpeät sankarimme pääsevät tavallistakin tavallisemman pellon reunalle ja havaitsevat, että toisella puolella peltoa on lehmä. Jyrin käsitettyä, että häntä ollaan kusetettu, hän lähtee juoksemaan kuin jänis. Tarinan opetus on, ahneella on paskainen loppu.